Lämmin päivää ja tervetuloa taas Mopokanavalle. Tämä video alkaa nyt suoraan täältä Jurvan varikolta. Tuolla on nyt ilmajäähytteisten luokan ajo menossa. Ne ajaa vielä 2 tuntia ja sitten alkaa vesijäähytteisten luokka, missä minä ajan. Ja kuten kuvasta näkyy, niin nyt mopo on muuttunut aika erinäköiseksi. Nyt mulla on liikkeen pyörän penkki. Sitten tankkia on lyhennetty. Varusteluja on tehty sinne sun tänne hirvittävällä epätoivolla. 15 minuuttia ennen lähtöä hitsasin vielä tuonne runkoputkia. Sitten mulla on mittarista on nyt lähes viimeistelty. Ei ole tietenkään, ei ole täysin valmis, mutta parempi kuin viime vuonna. Nyt siinä on nuo tekstit. Sitten mulla on erillinen sylinterilämpömittari. Niin nyt kun viime vuonna täällä Jurvassa oli se ongelma, että mulla puutui kädet, kun se tärisi niin paljon ja sitten tuli niinku painoa käsille, niin siihen on nyt yritetty tehdä muutosta, että nyt tässä on niinku penkkiä siirretty eteenpäin, niin ei pitäisi tulla käsille niin paljon painoa. Ja sitten mulla on tällaiset kumivaimennetut kliparit. Tuolla on TPU-puusla välissä. Ja se on varmistettu tuollaisella välitangolla, että ne ei niinku pyöri. Ja sitten on uutta pakoputkia. Pakokaasun lämpötilamittaus on taas kytketty. Näyttäisi toimivaa. Mutta en tiedä onko sitten mitään hyötyä. Sitten mulla on jopa ilmanputsari. Ja nyt on tämä Polini CP23 kaasari. Piti taas vaihteeksi vaihtaa siihen, kun epäilytti, että siinä PV-kossa siinä on joku rötäämisongelma. Mutta ei se, niin se on tossakin. Mutta kyllä se ehkä vähän paremmin toimii tuolla. Mutta nyt pitäisi olla kyllä aika hyvässä iskussa, että moottorissa on kaikki laakerit uudet ja uusi kampiakseli, uusi männänrengas. Pitäisi olla kyllä iskussa. Ja tehoja ei ole tietenkään enempää kuin aikaisemminkaan, koska mikään ei vaikuttanut. Mutta arviolta 14,5 heppaa maksimiteho. Äsken kävin tässä varikkoloilla pikkusen koeaja ja tuntui kyllä hyvältä. En oo vielä tuolla radalla käynyt. Mutta seuraavaksi sitten syönti ja parin tunnin päästä sitten ajamaan. No niin, eli nyt olisi vuorossa kampiakselin remontti Jurvaa varten. Eikä pelkästään Jurvaa varten, vaan sitä varten, että se koko moottori edes toimisi jollain lailla. Eli nythän mulla on ollut tää Stake 6 kampiakseli kiinni jo, olisiko se ollut 5 vuotta. Ja tällä on kyllä kierrätetty niin maan perkeleesti, jos näin voi sanoa. Ja tää on oikeastaan edelleen eheä ja tässä kun tässä on tää kaikkein kuluvin osa tää alalaakeri, niin se on edelleen eheä, että siinä ei ole välystä. Mutta se mikä tästä on mennyt nyt pilalle, niin tämä on liian väliä tämä laakeri sovitettaessa. Tuo menee niin tiputtamalla tonne. Ja sitten kun tämä mittaa, niin se on niin 19,93. Ja sen pitäisi olla tasan 20. Tai tehtaalta se on oikeastaan pikkusen enemmänkin kuin 20. Tietysti tämä työntömitta ei ole nyt riittävän tarkka tämmöisen, mutta mä luulen, että se on oikeasti vielä tuotakin pienempi. Ja mä oon tämän itse pilannut, silloin kun mä ekan kerran asensin tämän akselin, niin pilasin se heti. Koska mä mulla on tapana hiuon näitä kauloja ohuemmaksi, koska silloin se on huomattavasti helpompi asentaa ja purkaa tämä moottori, kun siihen ei tarvi mitään moukaria näiden lohkojen aukosu. Kaikki, jotka on joskus tehnyt koneremontin tämmöisen kaksitahtimoottorin, niin tietää mitä mä tarkoitan. Mutta se meni sitten siinä pieleen, että mä hioin liikaa näitä
Ja se oma aikansa on kestänyt, mutta nyt on niinkö siellä aikaa myöten, niin tää on hakkautunut liian väljäksi. Ja siitä todennäköisesti johtuu se tärinä. Ja sitten se imuvuoto johtuu varmaan siitä, että kun se tärisee, niin se stefa ei pysy tiiviinä tuossa. Ja sitten kun mä viimeksi mittasin, että tää kampiakseli on pikkusen kierro, että siinä on niinkö 500 heittoa tällä magneeton puolella, niin se ei välttämättä oikeasti ole kierro, vaan se on niinku, tää on kulunut epäkeskeiseksi tää kaula tästä. Elikkä sitä ei välttämättä, sitä ei saisi edes oikastua mitenkään. Ja sitten tässä oli käynyt tämmönen yllätys, että kun se laakeri oli siellä aikansa hakannut, niin tää kuulakehä on hajonnut. Siitä on lähtenyt irti palanen tosta kuulakehästä, tai oikeastaan 2 palasta. Ja aika tuuri on käynyt, että nämä ei ole mennyt sinne männän päälle. No mä olin niinkö jäänyt tuohon jummiin tähän kampiakseliin ja lohkon väliin. Ja sitten sieltä alkoi kuulua semmonen kirskuva ääni. Elikkä aika pahat tilanteet on ollut siellä. Ja tästä päästäänkin sitten seuraavaan vaikutusaiheeseen, vaikutustoivomukseen, että kuinka paljon vaikuttaa tehoon tuommoinen, että se on niinkö ihan huomattava väliä se kampiakseli tehdä ja laakeri rikki. Veikkaanpa, että ei vaikuta mitään. No, mutta semmoista se on. Tämä on jatkuva prosessi. Aina mennään eteenpäin. Jatkuvasti mennään eteenpäin, vaikka tahti on hias. Tahti on niin hias, että sitä etenemistä ei välttämättä edes huomaa. Mutta nyttenpä on tuokin tiedossa. Ja se voidaan nyt korjata. Ja nyt mulla on tässä jo valmiiksi asennettuna parasta mitä rahalla saa tai parasta mitä Tekantilta saa. Tai ei taida muut saada kuin minä. Koska tätä ei ole muistaakseni sillä verkkokaupassa myynnissä. Ja tämä kyseinen tuotehan on aivan hirveä pahin viholliseni koskaan Pidalotin tehtaalla valmistettu osa. Eli Pidalotin 50-kuutioiseen tekniikkaan tarkoitettu kampiakseli. Ja tässä on Pidalotin tarra. Mutta tällä minulla on suunnitelma. Minä en laita tätä moppoon kiinni. Vaan minäpä näytän, että mitä tälle tehdään. Luciferin kitoon. Ja nyt mä oon tässä vaihtanut uudet laakerit taas tänne. Noin 3 vuoden sisään varmaan 3. tai 4. laakerit. Ja sitten mä oon valmistellut tämän kampuraa. Mä oon taas hionut näitä kauloja, että se on helpompi asentaa, mutta tällä kertaa mä suosiolla jätin sillä, että ne ei varmasti mene liian väliiksi. Elikkä nyt tämä ei mene niinku mitä. Niin tämä on se kulunut laakeri. Tässä on toinen laakeri, joka ei ole niin kulunut. Niin tämä ei mene tähän. Mutta se menee siihen sitten, kun pikkusen lämmittää tätä laakeria. Ja nyt mulla on jotain asennettuna tänne. Ja se ei myöskään tuu ulos niin kuin normaali lämpötilassa tuolta toiselta puolella. Eli tämä ei pitäisi mennä nyt väljäksi millään. Ja jos se 20 heppaa on nyt tästä kampiaksesta kiinni, niin tällaisen pitäisi tulla ainakin sen puolesta. Koska tämä on se sama kampura, jota kaikki ukot, joilla on kuulemma tai väitetysti 20 heppaa, niin niillä on tämä. Ja sitten tässä on sellainen, että tässä on 0,7 milliä pitempi isku, mitä tuossa Stake-kutosessa. Eli se AM-kutosen vakioisku on 39 milliä ja tässä on 39,7. Eli iskutilavuus lisääntyy, mikä on kyllä periaatteessa huono, koska tämä saisi olla enintään 50-kuutioinen, koska tämän projektin idea on, että se ei ole niinku, se on enintään 50-kuutioinen. Niinku tyyli 50,01 enintään. Mutta mulla on kyllä jo tämä sylinterikin porattu 40,75 kokkoa. Se on puoli milliä isompi mitä se vakio.
Niin nyt käy valitettavasti niin, että se on selvästi yli se 50, mutta toisaalta kuitenkin silti aika vähän, että se on niin silti vielä alle 55. Ja nyt jos tämä projekti koskaan edistyy siihen pisteeseen, että siinä on se 20 heppaa, niin sitten mä teen vielä sen, että mä laitan tähän sellaiset osat, millä se saa siihen niin alle 50. Eli periaatteessa se on sitten niin tää Pidalutin mäntä, mikä on pikkusen alle 40 millinen. Eli tämän Cambiaxlin pitäisi nyt auttaa tässä 3 tavalla. Eli yksi on se, että se ei enää tärise, ei ainakaan pitäisi. Niin mahdollisesti se kaasutin saattaa mennä sekaisin, jos tämä moottori tärisee liikaa. Se bensa alkaa vaahtuamaan siellä. Niin se on saattanut syödä tehoja. En kyllä usko. Ja sitten toinen on se, että kuutiota tulee pikkusen lisää, vaikkakin ihan älyttömän vähän. Ja kolmas on se, että kun tässä on pitempi isku, niin se iskusuhde pitäisi muuttua paremmaksi. Tai no sitten taas kun mulla on se isommaksi porattu pytty, niin se nyt ei taas paljon muutu. Mutta periaatteessa pitempi isku on parempi näissä kaksitahtisissa, koska se tavallaan se tekee niistä aukoista suhteellisesti isompia. Eli se aukko pystyy olemaan korkeampi ilman, että se alkaa lyhentää sitä työtähin pituutta. Eli siis nämä sylinteriaukot. Eli jos laittaa pidemmän iskun, niin nämä aukot tavallaan muuttuu isommiksi, vaikka nämä ei fyysisesti tämä koko kasva mihinkään. Se on aika vaikea selittää, mutta niin se on. Ja mulla on myös monesti ehdotettu sitä, että lyhennä tätä iskua, koska se tuntuu olevan sellainen aika yleinen tieto, että tehokkaassa kilpamoottorissa on lyhyt tämä iskun pituus. Mutta sepä ei oikein toimikaan tässä kaksitahtisessa. Nelitahtisessa se on eri juttu. Formula-auton moottoreissa, ainakin niissä missä on ollut 10 sylinteriä tai jotakin, niin niissä on ollut mopo iskun pituus ja kauhea määrä tehua. Mutta tässä kaksitahtisessa se sama ei toimi, koska silloin nämä aukkojen mitat ne menee epäedulliseksi, jos se isku on liian lyhyt. Mutta siitä voisi selittää myöhemmin ehkä joskus lisää, jos on tarvetta. Joo, eli siinä oli Cambiaxlin vaihtoselitys. Ja nyt sitten taas putsataan ja laitetaan tiivistemassa, että kasataan moottori. Toivottavasti tätä ei nyt tarvitsisi avata taas vähän aikaa. Kyllä tällä nyt pitäisi olla kyllä aika kunnossa kaikki. Vaihteistossa on uudet laakerit ja nuo Cambiaxlin laakerit uudet. Ja mikä tärkeintä, ei ole väliä tuosta. No niin, nyt on saanut tämän alakerran kasattua. Ja nyt koska se Cambiaxlin isku on pitempi, niin nyt mun pitää tarkistaa, että tämä mäntä ei tule liian ylös. Ja sitten pitää mitata nuo ajoitukset uudestaan. Ja nyt mä oon jo laittanut tuonne sylinterin alle tällaisen 0,3 milliä paksumman tämmöisen simmi. Eli täällä alla on siellä on tiiviste, sitten on se simmi ja sitten on tiiviste. Ja nyt kun mä tästä katon, niin tää näyttäisi yllättäenkin hyvältä, että se ei tule liian ylös. Eikä se myöskään mene liian alas. No se kyllä nyt pikkusen alemmaksi menee. Tässä on nyt nämä A-aukot sillä, että ne on ihan tasalla tuossa alhaalla. Mutta sitten näissä B-aukoissa tämä mäntä laskee se on varmaan joku milli alempana mitä tuo aukkojen alareuna. Saattaa jotakin vaikuttaa tai sitten ei. Tämä nyt ei ole optimaalinen, mutta aina ei saa täydellistä. Ei viitti alkaa tekee uutta sylinteriä tämän takia. Ja nyt mitataan tämän keskipakoaukon ajoitus ja sitten nuo huuhtelut. Ja nyt mä käytän mun uutta standardimenetelmää, eli 0,3 millin rakotulkki, joka on kavennettu tolle. Ja se tuonne väliin. Ja pyssäytetään mäntä siihen.
Skuisi on vain 0,4. Se saisi olla 10 satkua isompi. Mutta nyt ne aukot oli jo pikkusen liian korkealla. Nuo huuhteluaukot on jo yli 130. Eli tätä sylinteriä pitäisi pistää alemmaksi, mutta silloin tää skuisi menee vieläkin pienemmäksi. Pitää varmaan laskea tätä sylinteriä ja sitten sorvata taas tätä kantta. Joo, eli mä laitan sittenkin tämä vanha simmin tänne. Eli se on niinku, se laskee 0,35 milliä. Eli nyt tähän tulee matalemmat ajoitukset, mitä siinä viimeksi oli. Mutta nyt taitaa olla niin, että se pakoaukko on niinku matalempi, mutta ne huuhteluaukot ei ole kovin paljon matalemmat. Mä nyt en taas tarkkaan muista paljonko tässä viimeksi oli, mutta mun mielestä pakoaukko oli viimeksi 200. Ja tällä sitten tulee joku 194. Mutta sen pitäisi olla parempi, koska kun mulla on niin leviä se pakoaukko siinä, niin se 200 on liikaa. 195 pitäisi olla justiinsa hyvä. Joo, eli nyt olisi tässä GP-runkomuokkaukset taas täysää vauhdissa. Ja nyt olisi tarkoitus lyhentää tää tankki. Minun hirveällä vaivalla tehty TT-tankki. Tämä oli joku kaasugrilli, semmonen ulkovuorauspelti alun perin. Nosti sen romulavalta ja sitten tein siitä tämän tankin. Ja monet on tätä kauhistellut, että kun tää on niin iso. Mutta ei se oikeasti ole niin iso, mitä se siinä videolla näyttää. Eikä tämä ole niin painavakkaan, koska tää on 0,75 peltiä. Mutta nyt saadaan sitten niihinkin muutos kerralla, että jonkin verran kevenee. Ei tarvi niin paljon bensaa sisään. Toisaalta sitten ei pysty ajamaan niin kauan. Tämähän tulee nyt olemaan taas uhkarohkea operaatio. Kaikki voi arvata, että mitä tapahtuu, jos alkaa rälläköimään vanhaa bensatankkia, missä on ollut bensaa sisällä. Mutta mä oon tietenkin tyhjentynyt tämä, sitten mä huuhtelin sen veellä ja sitten mä vielä täytin sen veellä. Se on melkein kokonaan täys nyt. Ja sitten mä vielä varmoin vuoksi suhhuutan hiilidioksidia tästä hitsipistolista. Kun se hiilidioksidi täyttää sen ilmatilan, niin sen ei pitäisi olla millään tavalla mahdollista, että se räjähtää. Toivottavasti ei tule nyt kipinä, ei ole maakaapeli kiinni. Lankaa tullut. No niin, nyt on saanut tämän tankin hitsattua taas kiinni. Se on siinä sovitettuna. Sitten Lidlin pyöränpenkki tuohon. Mä kokeilen, että se on aika hyvää tossa. Mutta sitten mä haluaisin saada tätä penkkiä vieläkin alemmaksi. Sillä että tässä olisi niinku mahdollisimman luonnollinen asento maata tässä tankin päällä. Nyt se on vähän silleen, että siihen joutuu niinku laskeutumaan. Ja sitten jos tätä penkkiä saisi vieläkin alemmaksi, niin se olisi parempi. Joten nyt mä ajattelin ruveta silippuamaan tämän rungon ihan kunnolla. Kevennetään tätä, koska tää penkki nyt lisää painoa. Toisaalta tankki on jo vähentänyt painoa. Mutta pitää keventää niinku aivan maksimi. Niin nyt mä leikkaan poikki. Tämähän jää turhiksi nyt. Ja sitten tästä, no tämänkin voisi vettää poikki ja sitten semmonen matalempi rauta tuohon. Ja sitten siirretään näitä iskareita eteenpäin. Kello on jo 9. Arki-ilta. Tää on aivan hullu tätä homma. Mutta ei voi mitään, kun kerran aloitti.
Jurvan valmistautuminen on nyt tässä vaiheessa. Mopojen teho-osastolla mopo on nyt taas tehopenkissä. Tässä ei hoideta mopoa, vaan minun oireita, mopopsykoosioireita. Niitä hoidetaan sillä, että saadaan niitä lukemia tuohon, mutta sitten koska lukemat on aina epämiellyttäviä, niin sitten ne oireet vaan pahenee. Ja tuolla olisi nyt tommonen vieraileva tähti, mutta tuosta ehkä joskus sitten myöhemmin lisää. Elikkä nyt on tiistai ja Jurvaan lähtö olisi perjantaina. Nyt moppo on tehty hirveästi muutoksia ja se on yllättävää kyllä aika hyvää se kondiksessa nyt. Sillä pystyy nyt ajamaan, mutta nyt on vaan se, että mä en tiedä yhtään paljon siinä on tehoa ja mä en oo säätänyt sitä yhtään. Ja nyt viimeksi kun mä penkitin ennen niitä vauhtipäiviä, niin tämä dyno hajosi jotenkin omituisesti. Se ei niin antanut tehdä sitä vetoa oikein ja se jarrutti niin pysähyksiin asti. Ja sitten mä epäilin, että se vika on tässä nopeusanturissa ja tässä on joskus ollut häkkää. Ja sitten mä koitin liikutella tätä kiekkoa, niin se rapsahti rikki. Mutta nyt mulla on siinä uusi kiekko. Ja mä nyt kokeilin käsiin pyörittämällä, että sen pitäisi toimia. Siinä ei vaikuta olevan mitään vikkaa. Mutta mä oon hyvin skeptinen. Luultavasti se vika tulee sitten heti, kun kokeilee penkittää. Ja periaatteessa tää penkittäminen ei ole nyt edes tärkeä, kun se on ihan sama, että paljonko siinä on tehoa. Se ajettavuus on paljon tärkeämpi, koska viime vuonna en mä jaksanut ajaa kuin puoli tuntia, kun tässä tuli niitä ongelmia, että kädet puutu. Niin nyt kun tässä on jonkin verran vielä aikaa, niin mä vaan nopeasti kokeilen, että saako jotakin tehoa käyriä mitattua. Ja olisi kyllä hyvä saada tää sytytys kohdalle. Mä en nyt tiedä, että onko se kohdalla. Mutta moottorissa on nyt todella paljon muutoksia. Nyt sillä on se pidalutin kampiakseli. Välyksiä ei pitäisi olla missään. Sitten mä pistin uuden männänrenkaan. Sitten mulla on parempi imukaala, jossa ei pitäisi olla mitään vuotoja. Sitten mulla on tää Polini CP23 kaasari. Koska sillä vahtipäivillä siinä PVK:ssa oli ongelma, että siinä oli se röttäämisongelma, että se jäi jummiin siihen tehokooppaan tosi herkästi. Ja nyt mä oon vaihtanut tämän Polinin kaasari, tämä on siis pienempi kaasari. Tämä ei periaatteessa ole siksi hyvä, kun se on pienempi. Se saattaa vähentää pikkusen tehoja. Mutta mä nyt kokeilen tällä, että kävisikö se paremmin. Mä oon jo pari vuotta sitten kokeillut tätä kaasaria ja ei tälläkään saanut mitään ihmettä aikaa. Silloin se idea oli, että jos se kiinalainen PVK olisi vaan jollain mystisellä tavalla huono, että se tekisi huonoa pensaseosta, niin sen takia ei ole tehoja, mutta eipä se ollut siitäkin. Ja nyt tässä kaasarissa on tämmönen todella mahtava kiinnitys, että se on vaan kumirenksulla tai tämmöisellä tiivistä renkaalla. Ja näyttää hasardilta, mutta enpä mä usko, että se tuosta irtoaa. Pääsee ainakin joustamaan, jos on tarvis. Ja sitten tässä on tämmönen 3D-tulostettu TPU tuo välikappale, mikä tiivistää se. Ja sitten mulla on ilmanputsari. Mä oon aikaisemmin sanonut, että mä en tykkää vapaariputsareista ollenkaan, koska ne ei poosta sitä hirveätä imuääntä. Ja mä periaatteessa en halua, että siinä on se hirveä imuääni, koska varsinkin siinä jurva-ajossa niin se alkaa pidemmän päälle sattua korviin. Mutta sellaista, mullahan on se koteilo, minkä pitäisi vaimentaa niitä imuääniä, mutta se vaatisi lisää työtä. Sitä ei nyt saa tuohon, niin mä nyt laitoin tämmösen. Kyllä se nyt ehkä vähän vaimentaa. Ja eipähän pääse siinä pitkässä ajossa sitten pölyä tonne. Ja sitten ehkä mielenkiintoisempana muutoksena niin mulla on täällä kokonaan uusi pakoputki. Ja tämä on nyt suunniteltu mielenkiintoisella tavalla. Ja mikä tärkeintä, sen pitäisi antaa lisää tehoa. Kuten tavallista, niin sen pitäisi antaa huomattavasti enemmän tehoa. Mutta kanavaa pidempään seuranneet tietää jo, että tämä lause sanotaan semmonen virne naavalla ja sitten naurahettaa siihen perään, että joopa joo. Mutta mulla on nyt, mä voin tässä alustavasti kertoa, että mulla on uusi strategia näiden pakoputkien kanssa. Ja sen mä tuun esittelemään myöhemmin. Mutta tämä putki on nyt osa sitä. Mutta nyt tästä putkesta puuttuu vielä eräs viimeistely ja tehdäänpä se nyt ennen kuin kokeillaan. No niin, eli nyt kun mä tiedän, että tämä putki tulee olemaan hirvittävä pettymys,
Niin kuin kaikki muutkin putket, mitkä mä oon koittanut tehdä tähän aikaisemmin. Vaikka putken pitäisi vaikuttaa JNE. Niin nyt mä aion nimetä tämän putken sen mukaan. Ja nyt nimestä tulee, se nimetään sellaisen tunnetun urheilutapahtuman mukaan, eli MM 2003. Eli Suomessahan seurataan paljon jääkiekkoa, niin monet tietää, että 2003 tapahtui se, Suomi hävisi kotikisoissa Ruotsille. Oliko se 5-2 asemasta 6-5 tappio. Sitten mä näin kerran semmoisen videon, missä siihen viitaten, niin joku heitti telekkarin ulos asunnon ikkunasta. Niin se sopii mun mielestä täydellisesti nyt. Se on varmasti yhtä suuri pettymys kuin silloin aikoina. Itse olin tuolloin eskarissa enkä tiennyt asiasta mitään, mutta se joskus sitten tuo lukki. Ja sitten vielä toki vahvistetaan remeelillä tämä, eihän tämä tussi tässä pysy. Joo, eli sehän toimi tuo tehopenkki. Olen erittäin tyytyväinen siihen asiaan. Ja nyt en kattonut tuota numeroa. En tiedä paljon oli. Mutta se ei kuulostanut samalta mitä yleensä. Se kuulosti puutuneelta. Se voi olla, että se ei ole nyt säätöisä yhtään. No, katsotaan. Pallaako sikari? Joo, ei pala. 12,5. Surkeaa. No ei välttämättä ole säädössä, mutta ei vaikuta lupaavalta. Ja veto loppui aika aikaisin. 13 000 kierroksessa lopahti. Ja se meinaa joko sitä, että sytytys on aikaisella, tai sitten tuo putki on tommonen. No niin, eli nyt olisi kaikki testaukset tehty. Mä varmaan vähän yli 2 tuntia tässä testaillut ja säätänyt. Ja en ruvennut enää kuvaamaan kaikkia säätöjä. Niitä on nähty niin monta kertaa tällä kanavalla. Mutta kokeilin siinä niinku sytytystä vissiin 3 eri asennossa ja sitten 4 eri suutinta. Ensin oli 110, sitten kokeilin 105, 102 ja 108. Ja sitten otin myös tuo ilmanputsarin pois. Yhteen väliin vaikutti, että se saa sen rikkaalle.
Ja katsotaanpa, että toteutuko MM 2003. Eli tässä oli ihan ensimmäinen kootto, tai no toinen vejätys. Tässä on niin kuumentunut moottori. Niin 12 ja 3. Mutta tässä oli sytytys ihan liian aikaisella. Muuta ongelmaa siinä ei oikeastaan ollut. Ja sitten kun mä sain ne kaikki sääjöt kokeiltua, niin tämä oli paras. Eli yllättävän vähän tuossa eroa. Täällä ylhäällä on 0,7 heppaa parempi. Tuossa on niin 13. Ja katsotaanpa sitten vertaus siihen edelliseen, mikä oli ennen noita muutoksia, ennen kuin kävi siellä tämän vuoden vauhtipäivillä. Ja on jopa aika iso ero, mutta nyt tässä on se eri putki, mikä on selvästi lyhyempi. Ja huipputehossa ei ole eroa. Mutta nyt tämä uusi putki, niin tämä muistuttaa oikeastaan enemmän sitä niin kuin alkuperäistä vuosimallin 2021 putkia, millä mä sain aikaisemmin sen yli 15 hepaa ennätyksen. Niin jos vertaa siihen putkeen. Eli tästä tulee nyt huipentuma. Todaa! Joo, siellä on ero, mutta täällä ei. Se menee niin samaa. Tämä on niin tuttua. Tää on samalla niin hämmästyttävää. Vaikka on niin paljon muutoksia tehty ja moottorikaan ei enää tärise. Sen on yhdeltä sun toiselta kuullut, että jos se moottori tärisee, niin se syö tehoa. Ja tuossa oli tosi väliä se vanha kampiakseli siinä laakerilla. Ja lisäksi nyt on se vähän pitempi isku. Vähän matalemmat ne sylinteriaukot. Eri kaasari. No kyllä siinä on eroa. Ja tällä kertaa se on, se on jopa parempi. Mutta ei ole sellainen ero, mitä olisin toivonut. Ei tosiaankaan. Tai oikeastaan suuri harmi on se, että tänne ylös ei ole tullut lisää. Oikeastaan tuolla putkella pitikin periaatteessa tulla koko alueelle lisää. Ja nyt sitten tiedä, että onko tää joku satunnainen tuurihomma. Mutta täältä tänne, mihin olisi pitänyt eniten tulla, niin eipä tuu. Ja sitten yksi toinen muutos, minkä mä myös tein, niin mä tein tänne tehopenkin rullaan nyt tämmöiset viilot tänne. Koska se on aikaisemmin ilmennyt, että tää saattaa välillä sutaista tuossa rullalla. Mutta mä oon kumminkin omasta mielestäni aina ollut varma, että se ei loppupeleissä kuitenkaan suji. Koska se on vaan siinä, kun tää kumi on kylmä. Mutta sen jälkeen sitä ei ole enää huomannut. Mutta mä en sitten kuitenkaan ole ollut varma. Mutta tämä nyt varmistaa se, että ei se suji. Kun ei ole selvästi tästäkään tullut mitään apua. Vai voisiko olla mukaan niin huono tuuri, että joku muutos auttaa, vaikka tuo auttaa. Mutta sitten ehkä tuo pienempi kaasariste taas huonontaa. Sitten ehkä putki auttaa. Tai ehkä se kampiakseli auttaa, mutta putki onkin huonompi. Mutta enpä silti tiedä, millä todennäköisyydellä se on sitten kuitenkin noin identtinen tuolla. On se hämmästyttävää. Mutta ikinä ei tule tai aina vain pettymyksiä. En enää oikein muista edestä, milloin olisi tullut semmonen selvä, tosi ilouutinen. Siitä on 2 vuotta aikaa. Toisaalta on tässä nyt joitain positiivisia juttuja. Yksi on nyt se, että nyt tää tehopenkki taas tuntuu toimivan tosi hyvin. Se tosi tasaisia vetoja antoi nyt. En tiedä, olisiko nuo viilot kuitenkin sitten jotakin auttanut. Sitten toinen on, että nyt tää ei tosiaan tärise tää moottori enää niin paljon. Siinä kyllä huomaa, että siinä on selvästi semmonen joku värinäalue. Mutta se ei ole niin raaka, mitä se silloin aikaisemmin oli. Ja täällä sitten hajosi tämä kaasuttimen patenttikiinnitys tällä. Vaikka on näin paksu kumirengas, eikä se ollut mitenkään äärimmilleen venytetty etes. Tämä on jo toinen, mikä katkesi. Eipä ole hyvä tämäkään juttu. Onneksi tuli testattua nyt tässä penkissä
Se olisi muuten 100 varmasti katkennut sillä radalla. Ja sitten yksi homma on, että aikaisemmin mä puhuin, että kun mä huomasin jo, että tämä TPU, tämmönen imukaala, niin se ei ole hyvä, koska se turpuaa pensasta. Mutta sitten mä kuitenkin ajattelin, että tämä on niin yksinkertainen osa, että kas nyt tuossa toimii. Mutta se tuossakin turpuaa niin hirveästi, että tää on aika väliä tää kiinnike. Se kumminkin pysyy tiiviinä, kun se oli niinku väjätetty tohon. Mutta yhteen väliin tää niinku pomppasi irti tuolta ja se oli tosi vaikea saada takaisin, kun se oli niin turvon. Että eipä ole hyvä sekään. Ja nyt jos vertaa vuoden takaisin siihen ennätystulokseen, mikä oli sillä viime vuoden Jurvan kisassa, niin se on niinku tuossa on parempi, että tätä voi niinku jopa melkein juhulia. Mutta tuolta puuttuu vaan tuo viimeisin rykäs. Tuossa on niinku 1,3 heppaa. Ja tämäkin oli sillä 21 mallin pakoputkella, joka ei enää tänä vuonna antanut, kun se antoi nyt tänä vuonna tuo. Tämä puuttuu ja en tajua, että miksi. Nyt on korjattu se kampiakselin tärinäkin. No niin, ja mikään ei vaikuttanut. Elikkä MM 2003 oli täydellisen osuva. Niin sitten mulla tuli tämmönen mieleen. Yksi kaveri ehdotti kerran tämmöstä, että kokeile vaikka tollaista torvea, että sais edes jonkun vaikuttamaan selvästi. Niin katsotaan. Katsotaan, että onko imuresonansseja oikeasti olemassa. Teoriassahan tämä pitäisi laskea tehot ihan lähes nolliin, tai ainakin hyvin paljon, koska siihen tulee sitten jollain kierrosluvulla niin voimakas joku semmonen edestakainen aalto, että se ei sitten niinkö saa ilmaa tonne ollenkaan. Tai sitten se menee niin rikkaalle, että se ei pysty kiertämään. Mutta kokeillaan nyt ihan huvin vuoksi tommonen. No niin, ja sitten katsotaan vaikuttiko paperirullu. Ekana kylmällä moottorilla. No kyllä se vaikuttaa. Sitten toinen veto. Kyllä ne imuresonanssit taitaa olla olemassa. Mutta tämäkään en ollenkaan odottanut, että se olisi tällainen. Kun mä luulen, että siihen tulisi sellainen niin paha röttäys, että se ei pääsisi niin edes tänne ylös. Mutta nähtävästi se vaan lineaarisesti heikentää tuota vääntöä siinä. Tehoa on näköjään helppo laskea. Joo, elikkä ei tämä nyt ehkä ihan rökäälle pettymys ollut tää putki. Se olisi voinut olla paljon huonompikin. Mutta nyt riittää säätelyt tämän vuoden Jurvaa varten. Koska nyt tässä löytyy taas ongelmia, mitkä pitää korjata, että tuo kaasari ei pysy kiinni. Sitten tankki vuotaa pikkusen, tuolta jostakin tihkuttaa. Vaikka mä testasin sen paineilmalla, se oli upotettu vetteen ja en muuten testannut paineilmalla, kun mä puhalsin letkusta ilmaa tonne. Mutta en saanut kyllä yhtään kuplaa tulemaan. Mutta vuotaa. Ja sitten yksi ongelma oli, että tämä ajoasento ei ehkä vieläkään ollut hyvä. Se otti jonkin verran käsiä. Että en oikein tiedä, että mitä sille pystyisi enää tekemään. Yksi saattaisi olla, että jos laittaisi tähän semmoset niin tapit, mihin voi nojata polovilla.
Joo, eli tässä olisi nyt uusi mittaristo tälle vuodelle. Eli nyt mä oon saanut tehtyä tähän jo tämmöisen aika siistin koteelo. Ja numerotkin on maalattu. Eli tämä mittari nyt perustuu tähän datalokerilaitteeseen, minkä mä tein siihen CPI-projektiin. Tällä mustassa kotelussa on se piirilevy siihen ja kaikki elektroniikka. Ja nyt tähän mittaristoon mä vaan lisäsin siihen tällaiset servomoottorit, mitkä pyörittää noita neuloja. Ja nyt tämä neulamittari hienous on siinä, että tämä näkee päivän paasteensa hyvin. Tämä OLED-näyttö on lähes täysin turha, ainakin jos on kirkas auringonpaaste, jota on muutenkin niin pieni. No enimmäkseen tämä on koriste, mutta kyllä tässä on sen verran idea, että tästä niin nopealla vilikaisulla näkee, tai ainakin toivon mukaan näkee, että jos siinä moottorissa alkaa nousta tämä pakokaasun lämpötila. Nyt tehdään se perinteinen ohjenuora näissä on se, että jos tämä pakokaasun lämpötila alkaa nousta yli 6, niin silloin se moottori käy todennäköisesti laihalla. Ja sitten se mäntä ylikuumenee ja saattaa leikata aika nopeasti kiinni. Mutta ainakin mitä minä mittasin siinä dynossa niitä lämpöjä, niin en mä saanut sitä millään nousemaan yli 6. Ja sitten mulla kävi siinä täysin päinvastoin, että kun mä laihensin sitä seosta, niin se alkoi vaan laskemaan se lämpötila. Mutta onpahan nyt kuitenkin tuokin. Mutta sitten mä oon tehnyt tähän mittariin sellaisen täysin ennennäkemättömän toiminnon. Eli nyt jos sattuukin käymään niin, että tämä pakokaasun lämpötila lähtee nousemaan. Mä laitoin siihen raja-arvoksi 620 astetta. Niin sitten tuolla on tollanen nupiikko. Niin sitten tämä nopeusviisari heilahtaa tähän nupiikkaan. Ja sieltä pomppaa hälytyslippu. Eli tätä ei voi myöskään olla näkemättä siinä auringonpaasteessa. Mä olisin voinut laittaa tähän jonkun merkkivaloon, mutta sitä ei oikeasti välttämättä näe. Niin tämä on mun mielestä kaikista varmin konsti. Jos lippu nousee ylös, niin sitten pitää pysähtyä. Ja sitten tällä taustapuolella on mekaniikka tätä lippua varten. Siinä on niinku tällainen pieni hakaane, mikä pidättää tätä lippua ja sitten 2 tällaista jousta. Ei mennyt kuin muutama tunti suunnitella ja tulostaa nämä osat. Tämä toimii jopa yllättävänkin hyvin. Ja sitten tässä on tietysti sellainen epäilys, että tuleeko jatkuvasti vääriä hälytyksiä, kun tämä heiluu ja värisee. Mutta ei se kovin helposti. Mä oon heilutellut tätä ja hakannut pöytää vasten, niin ei se tuolta pomppaa. Ja sitten mulla on tässä nämä TPU-puslat ja sitten semmoset taipuiset kiinnikkeet, niin se kyllä heiluu tämä mittaristo pääsee tällä niin sulavasti heilumaan siinä kyyssä, mutta siihen ei pitäisi tulla mitään kovia tärähyksiä. Ja sitten mä tein vielä siihen varmistuksen, että jos on oikea hälytys, niin silloin nämä muut viisarit jumittuu tänne ylös. Mutta jos nämä jatkaa liikkumista, niin silloin se on vaan itsekseen pompannut. Ja siellä on toki minun logo ompelukona ja punainen piikki. Joo, eli nyt yritän saada tätä mittaristoa toimimaan. Ja tämähän ei nyt ole sen ajamisen kannalta millään tavalla tärkeä, mutta mä silti haluan tämän toimimaan, kun mä oon jo monta vuotta haaveillut, että siinä tämä kierroslukuneula tekee sitä tuolla 15 tonnissa kierrokset. Sitä voi sitten katsoa. Paljon on tehty työtä, mutta fysiikan lait harraa edelleen vasta, että ei toimi täydellisesti. Ja nyt se niinku muuten toimii tuo kierrosluvun mittaus, mutta se ei, sitten kun menee yli 10 000, niin sitten se pysähtyy. Se ei niinku pysty mittaamaan yli 10 000 kierroksia. Ja aikaisemmin mulla toimi tää kierroslukumittari sillä tavalla, että tuo keskosyksikkö, niin se saa sen kierroslukupulssin täältä tulpan johosta. Että mulla oli tossa niin semmonen antennipiuha. Ja se sitten antoi signaalin tonne. Mutta se oli aivan liian epäluotettava. Siihen tuli aivan hirveästi häiriötä. Niin nyt mä oon keksinyt paljon luotettavamman menetelmä saada se signaali. Tää onkin aika jännä. Mulla on tämmönen pienestä muuntajasta otettu tämmönen ferriittirengas.
Niin se on tämä sytytyspuolen tuo pulssi johon ympärillä. Ja sitten siinä on niinkö tollanen käämi. Ja sitten tästä menee se signaali tonne mittarille. Niin tämä toimii tosi hyvin. Tästä se saa paljon selvemmä signaali. Siinä ei ole niin paljon häiriötä. Nyt on taas äänikähiä kuin vilustuneella kissalla, kun on täällä tehnyt taas tuntia ja päiväkausia. En nyt edes tiedä kuinka kauan on taas tehnyt. Se on jännä, että vaikka tätä mopoa on värkätty vuosia, niin aina ennen kilpailun lähtöä niin hirviä savotta. Ja nyt mulla on tässä oskilloskooppi. Mun piti tuoda tänne talliin niin kaikki mahdolliset työkalut. Tää on niin hirviä taistelu, että mä tarvin kaikki työkalut, kaikki taidot, ihan kaikki mahdollinen, että saa tämän niin toimimaan. Kaikki aika. Kohta pitäisi mennä nukkumaan. Ja nyt mulla on täällä mittaus. Mä mittaan tuolta, että mitä sille tapahtuu sille kierroslukupulssille siinä 10 000 kohdalla. Eli tässä on kytkentä tälle kierroslukupulssille. Ja nyt mä mittaan tätä out-signaalia, mikä tulee tästä 555 piiriltä. Se on tällainen kanttiaalto. Tosin tämä osuus on minulla erilainen, että se ei ole tuossa tulpan johossa, vaan se on siinä sen puolan johon ympärillä. Ja mulla ei muistaakseni ollut näitäkään siinä. Ja nyt sitten puolan johosta tuleva signaali, niin mikä tulee tähän, niin siinäkin on vielä jonkun verran kohinaa. Niin sitten tämä 555 piiri tekee sitten tällaisen puhtaan kanttiaallon. Ja tämä on aika tärkeää, että tämä poistaa niitä häiriötä hyvin. Ja tämä kytkentä löytyy tällaiselta Sportdevices-sivulta. Täällä on kyllä paljon hyviä kytkentöjä, mitä mä oon käyttänyt näihin mopoviritysjuttuihin. Ja tästä nyt näkee, että jostain syystä tuo pulssi katoaa, kun ne kierrokset nousee tarpeeksi ylös. Ja nyt tuolla reunassa lukee taajuus, eli 500 Hz. Ja 500 Hz on 30 000 kierrosta minuutissa, eli ei mitenkään mahdollista. Ja tässä vaiheessa mä huomasin, että tuo MVT-sytytys antaa 2 kipinää kierroksella. Eli siinä tulee tuplakipinä, alakuolokohdassa tulee myös kipinä. Ja mä päättelin, että se johtuu siitä, että tuo sama sytytys käy siihen skootterimoottoriin, joka pyörii toiseen suuntaan, niin siinä on pakko tulla 2 kipinää kierroksella. Ne säästää rahaa sillä, että ne voi myydä samoja osia niihin kaikkiin moottoreihin. Tai näin ainakin äkkiseltään pääteltynä. Mutta nyt tämä ongelma johtuu siitä, että nämä pulssit menee liian lähelle toisiaan. Tämä 555 piiri antaa aina sellaisen vakiomittaisen pulssi. Ja nyt jos se signaali menee liian tiuhaksi sillä, että nämä menee liian lähelle toisiaan, niin sitten tämä ei niinku kerkiä resetoitumaan. Tällä pitää olla sellainen tietty resetoitumisaika. Ja nyt se ongelma voi ratkaista sillä, että vaihdetaan tähän tämä kondensaattori, niin silloin tämä lyhenee tämä pulssin pituus. Taas sama asia saa tehtyä myös muuttamalla tätä vastusta täällä. Ja sitten kun tuossa tulee 2 pulssia kierroksella, niin silloinhan tuo mun mittari näyttäisi tietenkin tuplasti liikaa, mutta sen mä voin siinä mittarin koodissa sitten korjata, että se vaan jakaa 2 sen lukema. Ja sitten vaihdetaan 100 nanofaradin kondensaattorin tilalle 22 nanofaradinen. No niin, se tippu sinne. Tää on niinku jotakin kärpästä metästäis.
Elikkä sitten olisi vuorossa luotettavuustestiajo. Ja tänä vuonna ajo kestää vain 3 tuntia, tunnin vähemmän kuin viime vuonna. Viime vuonna moottori taas kestää vähän yli 2 tuntia, mutta minulla meni käjet alle tunnissa. Katsotaan, jos päästäis nyt vähän pitemmälle. Ja voittoa en edes yritä tavoitella, että mitään ajoharjoittelua ei ole tehty. Täysin kylmiltään vaan tällä itse rakennetulla härvelillä. Tuli myös nahkapuku hankittua. Toivon mukaan Ducati-merkki lisää nopeutta. Ja mittarista toimii lähes täydellisesti, mutta valitettavasti nopeusmittarissa on edelleen joku epävarmuusongelma. Ja tuo pakokaasun lämpömittari toimii myös tosi hyvin. Ja se näyttää pysyvän tossa just alle 6, niin se ei ainakaan ole ylikuumenemassa. Sitten justiinsa ennen starttia. Mutta se on näköjään väärä hälytys, kun ei tuo pakolämpö on noussut ja nuo kaikki viisarit liikkuu, niin se ei oo jumissakaan.
Ja sieltä ensimmäinen välikuolema. Jaha, ja tärinätamake ensimmäinen lähti maadotus. Sitten on maajohdon kunnostus. Eli tollanen rengasliitin meni tosta juuresta poikki.
sitten tuli ensimmäinen vaarallinen tilanne. Sitten yllättäen huomasin, että lämpömittari näyttää 77 ja nousee. Normaalisti se on alle 50. Voi helvetti. No ja sieltä piti vaahtaa ilmauspuu. Ja lämpömittari pelastettu. Tässä vaiheessa tuntuu, että menee yllättävän hyvin. Moottori on käynyt yli tunni. Ja sitten mä myös huomasin, että se alkoi kulkea paremmin. Paljon enemmän kiertää tuossa suoralla. 15 000 näyttää tuo mittari. Kerrankin näinpä, että teho lisääntyy itsestään. Jos vaan tietäis, että miksi.
sitten kun se kiertää enemmän, niin mä myös tunsin, että se tärisee enemmän. Ja sehän on jo monen kertaan todettu, että se tärinä on mopomoottorin tappaja. Joten ei mennyt pitkäänkään, kunnes kuulosti niin kuin pakoputki olisi lähtenyt irti. Oi voi. Juuri aloin tuntea itseni Mika Saloksi. Nyt kävikin pahempi homma. Nyt taisi olla lopullinen kuolema, että tuo sylinteri irti lohkosta. Käsittämätöntä, että se vielä niinku kulki aika pitkään. Vaikka sen kuuli äänestä, että se on irti. Siellä olisi pitänyt olla sitä vahvinta mahdollista kierrelukilta siellä pulteessa, mutta enpä tainnut muistaa laittaa. Joo. No tämä tarina päättyy tähän. Ei sitä korjatakaan kierrelukittellä pultti poikki ja valuu halki. Joo. No, eipä tarvi ajaa. Joo, eli Jurvan kisat oli semmoset ja nyt oltais tällä tallilla taas. Ja nyt on 24. päivä marraskuuta, eli Jurvan kisasta on jo niinku melkein 3 kuukautta. Ja minun aika on nyt mennyt tämän tallin järjestelyyn ja sitten tuohon perämoottoriin. Mutta pikkuhiljaa alkaa päästä taas tämän kimppuun. Ja moottori on tosiaan nyt kaput, eli tämä lähti irti tämä. Tuolta on halennut tuo pultin korvake niin kokonaan ja sitten se pultti meni poikki. Ja syntipukkina minulla on ruotsalainen Volvo Alumiini ja sitten Volvo vesipumpun pultit. Jotkut ehkä muistaa, että muutama vuosi sitten mä laitoin tähän ne Volvosta peräisin olevat vesipumpun pultit, koska niissä on se M7x1 kierre, mikä sopii tonne lohkoon. Tää novia syyhän on oikeasti se, että nämä pultit lähti löysälle. Ja tää ei ole ensimmäinen kerta. Pari vuotta sitten lähti myös, kun penkitin tätä. Ne ei pysy sillä, jos ei laita kierrelukitetta. Ja nyt tässä kävi niin, että mä kyllä muistin sen asia, mutta sitten mä ajattelin, että kun siellä oli sitä vanhaa kierrelukitetta, niin mä sitten ajattelin, että no kyllä kai se pysyy, että en laita uutta. Ja näin kävi. Ja sitten vois käydä läpi vähän sitä ajosuoritusta. Elikkä silloin viime vuonnahan mulla puutui kädet tässä, koska tää tärisi niin paljon. Ja sitten se ajoasento oli niin huono. Mä oikein tiedä, että kumpi siinä vaikutti enemmän asiaa. Niin sitten sen takia mä päätyin lyhentämään tätä tankkia ja siirsin tuon penkin eteenpäin. Ja mä sanoisin, että tuo auttoi, mutta ei kovin paljon. Ja sitten niitä tarinakorjauksia oli se kampiakseli. Mä vaihtoin sen kampiakseli ja sitten kun se laakeri oli rikki, niin se sen takia tärisi hirveästi. Ja sekin auttoi, mutta se ei kokonaan poistanut niitä tarinoita. Ja sitten mä tein tänne vielä tällaiset niin erikoismalliset nämä klipaarit. Tuolla on tässä on tää klipaarin tämä metalliputki, niin tuolla välissä on TPU-pusla. Näitä ei ole siis mitenkään pultilla kiristetty näihin liukuputkiin. Niin tässä on sellainen
No eipä sitä nyt pysty näyttämään, mutta siinä on pieni jousto. Ja sitten tuolla on tietysti tuollainen välitanko, että ne ei ala pyörimään tuossa. Ja sitten jotkut ehdotti näitä tankopainoja, että nämäkin postaa Tärina, niin ala toi sellaisetkin. Vaikea sanoa, että kuinka paljon ne vaikutti, mutta kyllä sitä Tärina oli nyt paljon vähemmän kuin viime vuonna. Mutta kyllä mä siltikin huolimatta kaikista näistä muutoksista, niin mä huomasin silti, että siinä alkaa kajeet puutumaan. Mutta sitten mä olin saanut joitain vinkkejä, että se johtuu enimmäkseen siitä, että liikaa puristaa käsillä ja laittaa käsille painoa. Niin sitten kun sen hoksas, niin siinä pystyi välillä leppuuttamaan käsiä. Niin se auttoi kyllä huomattavasti. Ja sitten kun tämä hajosi tuo moottori, niin siinä oli vielä 1,5 tuntia jäljellä. Ja kyllä mä muistan, että mä olin siinä jo jonkin verran väsynyt, mutta mä ehkä just olisin saattanut hampaat irvessä jaksaa sen loppu, jos tuo olisi hajonnut. Ja sitten toinen juttu oli se, että kun mä siirsin tätä penkkiä, niin sitten mä toivon, että se parempi ajoasento parantaa sitä mutkassa ajamista. Ja että sillä saisi paremman kierrosajan. Mutta siihen mä voin todeta nyt sen klassisen, että se ei kyllä vaikuttanut. Se kierrosaika ei tainnut nopeutua yhtään viime vuodesta. Ja se oli kyllä mun mielestä aika hämmästyttävää, kun musta tuntui, että se oli helpomman tuntosta se ajaminen. Se on kai vaan sitä kantista kiinni, että uskaltaako mennä kovaa siihen mutkaan. Se oli semmoista se ajaminen siinä, että mä aina suoralla sain karistettua niitä takana tulevia. No tällä kertaa en kyllä läheskään kaikkia. Mutta sitten mutkasa minut aina ohitettiin auttamatta. Mutta tässä oli yksi paha ongelma sitten, että nämä jalkatapit on liian alhaalla. Mulla osui kengänkärki kaarteessa siihen asfalttiin. Säikähi hirveästi ja sen jälkeen ajoin tosi rovasti. Ja nyt kun nämä jalkatapit jäi liian taakse, siinä oli aika hankalasti jalat sillä Z-muotoisesti. Ja voisi sanoa, että tämä jalkatappiongelma oli tällä kertaa se pahin siinä. Tämän takia ei pystynyt nopeuttamaan sitä mutkisa ajamista. Nämä pitäisi siirtää johonkin tähän tai tuonne. Ja sitten täällä on tämmöiset rikkinäiset muovihökkyrät. Niin nämä oli sellaiset polvitapit. Mä sain sellaisenkin vinkin, että pitäisi pystyä polvilla puristamaan tästä, että saa painoa otettua käsiltä pois. Niin sitten mä tulostin tällaiset tapit. Näistä lähti semmoinen tappi, mutta kuinkas ollakaan heti ekaan kerran kun mä kokeilin näitä, niin se raksahti paskaksi tuo. Tämä oli todella heikko. Mä yllätyin. Tämä on PETG-muovia. Ja kyllä siinä oli sitä täyttöäkin vissiin 30%, mutta se ei kestänyt yhtään mitään. Ja tässä menee nämä kerroksetkin sillä, että se ei mun mielestä ole siitä ollut kiinni. Mutta kai siinä oli vaan liian vähän täyttöä. Yliarvioi sen kesto siinä. Ja nämä olisi ollut kyllä hyvät, mutta kyllä siinä kun raakasti vaan puristi näitä, eihän tässä ole mitään sellaista kunnon pintaa, mutta tähän pystyy jotenkin laittamaan polove. Niin kyllä se auttoi siihen käsikuormitukseen. Sitten tää Lidlin penkki, tää oli ihan hyvä jopa. Ja sitten tässä on ilmajoosi. Tältä pohjasta pystyy pumppaamaan sitä, että se menee jäykemmäksi. Tää on kyllä typerän näköinen, mutta kyllä se ihan hyvin toimi. Mutta semmonen oli, että haarat valuu kiinni tähän tankkiin. Tuossa kun on tuo tappi, niin se ei ollut erityisen mukava. Ja sittenhän siinä oli vielä sekin homma, että se hyytyi siinä mutkassa aina kun vaihtoi vaihetta, niin poosi vaan. Ja tuossa on nyt se Polinin kaasari, mikä pitäisi olla laadukkaampi kuin se PVK. Mutta se oli tälläkin aivan sama ongelma. Ja mä en sitä silloin tajunnut, mutta nyt mä ehkä tajuan mistä se johtuu. Ja se on yksinkertaisesti vaan, että tää on liian isossa kulmassa tuo kaasari. Sehän on se pensa loiskahtaa tuolla kohokammiossa tuonne eteen ja sitten se immee tyhjää. Saattaa olla joku muukin ongelma, mutta tuo tuntuisi kaikista järkevimmältä. Sitten tuo moottorin teho tuntui kyllä ihan kohtalaisen hyvältä. Ja sitten siinä kävi lopussa se, että se tuntui, että ne kierrokset lisääntyi. Ja se sitten luultavasti johti siihen hajuamiseen. Ja siihen on nyt varmaan 2 mahdollista syytä. Se voi olla, että jos tämä lähti löystymään ensin tämä
sylinteri, niin se sitten imi ilmaa ja meni laahemmalle. Mutta sitten se voi olla myös semmonen, että kun tää putki kerää karstaa, niin se sitten eristää itsensä. Ja sitten se kaasulämpötila nousee ja se resonanssikiernusluku nousee ylemmäksi. Ja sitten se kiertää enemmän. Tämäkin on Guruformilta luettu tieto. Itse Jan Thielin kirjoittama. Kuulemma aina jotkut huoltoukot halus puhistaa kartingmoottorien putket ja sitten tehot tippu. Sitten kun ne ajoi pari kierrosta radalla, niin se aina palasi takaisin se teho. Tai ei se ehkä ollut kartingmoottori, kun se oli se Aprilian pyörä. Mutta varmaan ihan hyvin mahdollista. No niin, ja mitä sitten seuraavaksi? Eli 20 hevosvoiman tavoite jatkuu edelleen. Ja projekti on tehty nyt, olisiko se 4,5 vuotta. Ja edelleen ollaan tässä 15 hepaan kohdalla. Ja nyt olisi kyllä tarve keksiä jo jotakin aika mullistavaa. Nyt on mennyt aika pitkä, että ei ole vaikuttanut. Ja nyt oikeastaan tämä vuosi, niin se meni siinä, kun mä asensin tuon CR80 läppäventtiili. Ja sitten totesin, että se ei vaikuttanut mitään ja siinä tuli ongelmia, menetettiin tehua. Ja sitten mä käytin myös jonkun 3 kuukautta sen peräkärryn korjaamiseen. Että tänä vuonna ei hirveitä edistyksiä. Mutta se ei tarkoita sitä, että projekti ei etenisi. Se kyllä etenee, mutta hitaasti. Ehkä jopa hitaammin kuin etana, mutta etenee kuitenkin. Ja nyt tässä CR80 läppärunko se oli vaan taas yksi juttu, mikä oli pakko kokeilla. Kuulemma, joillakin se kuulemma vaikutti, mutta minulla ei. Mutta sitähän ei tiedä, kun tämä on tällainen systeemi, tämä moottori, että siinä voi olla joku pullonkaula. Se sitten vaikuttaa, kun saa sen toisen pullonkaulan pois. Ja nyt minulla olisi täällä laatikollinen vaikutusosia, millä pitäisi saada tehtyä taas ensi vuonna vaikutusta ehkä. Eli täällä on nämä mun presidenttisylinterit, Mannerheimi, sitten Kekkonen ja Ryti. Ja tämä on se vanha sylinteri. Ja sitten mulla on täällä CNC-koneistettu tämä uusi tuo sovitelevy. Tämä on 7075 alumiinia. Tämä ei varmasti murru siellä. Ja pultit laitetaan punaisella lukitteella. Ja nyt minun pitäisi totta kai kokeilla nämä presidenttisylinterit, koska mähän on näitä kunnolla kokeilu. Tätä mä kokeilin jonkin verran ja se jossain mielessä vaikutti lupaavalta, mutta ei tullut ennätystä. Ja ongelmia oli enemmän kuin tarpeeksi. Ja yksi juttu siinä oli se, että mulla oli tässä käytössä sellainen matalampi mäntä. Koska tässä sylinterissä on nyt nuo koukut tuolla P-kanavissa, mikä on pitkään ollut se juttu, että miksi mä en ole saanut 20 heppaa. Niin sehän on ollut se, että kun minä olen itsepäisesti käyttänyt tätä minun erikoissylinteriä, missä ei ole koukkuja täällä. Tämä on niinku tavallaan epänormaalia teknologiaa, mistä kukaan ei tiedä varmasti, että toimiiko se. Mutta sitten nämä koukut taas on sellaista testattua teknologiaa. Tosin muistutan, että tällä sylinterillä monet pidalot moottoriset eivät saaneet minua kiinni suoralla, mutta se nyt on jo vanha juttu. Mutta koska tässä on nyt nämä normaalit kanavat, niin sitten mä halusin myös tässä käyttää sellaista normaalimpaa mäntää, koska yleensä tuossa AM6 on sellainen 28 milliä korkea mäntä. Ja sillä tulee sitä kampikammion puristussuhteesta tosi matala. Niin sitten mä laitoin tähän sellaisen 3 milliä matalamman männä, että se tulisi niinku enemmän normaaliksi se kampikammion puristussuhe. Mutta sitten yhdessä aiemmassa testissä mä totesin, että se itse asiassa antaakin enemmän tehoa sillä korkeammalla männällä. Niin nyt mun pitäisi kokeilla sillä korkeammalla männällä näitä taas. Mutta sitten näissä on sellainen ongelma, että tuo imuhelma on käytännössä tällainen nysää. Se ei anna yhtään tukia sille männälle.
Ja sitten se korkeampi mäntä tulisi niin vielä enemmän alas täältä. Niin mun pitäisi tuo jotenkin korjata. Tuosta pitää jyrsiä pois ja sitten pultata kiinni siihen semmonen niin joku valurauvan palanen ja sitten porata se. Ja tässä on sama ongelma. Tässä on vielä pahempi. Mutta tässä ei ole, koska tässä mä huomasin, että se tulee se ongelma. Ja sitten mä muutin niitä valukernoja, niin nyt tuolla on tuota materiaalia. Eli nämä 3 pyttyä pitäisi työstää ja sitten kokeilla. Ja sitten on tämä vanha eksperimentaalisylinteri. Niin mä oon jo varmaan 2-3 kertaa sanonut, että tätä ei pysty enää viilaamaan. Mutta totta kai sitä pystyy. Eli tuolla on pari kohetta, mitä pystyy viilaamaan. Eli tuo huuhteluaukkojen välisilta, niin se on ihan turhan leviä. Sitä pystyy kaventaa. Ja sitten nuo lisäpakokanavat, niin mä tutkin sellaisella muottivahalla niitä, niin ne ei ollut vielä kovin hyvän muotoiset. Eli niitä pystyy muotoilemaan. Ja nyt mä oon kaavaillut sellaista, että mä korjaan tuon moottorin, laitan tämän ja sitten viilataan tämä vielä viimeisen kerran. Tämä antaa sitten sellaisen niin viimeisen kiljauksen. Ei varmasti vaikuta mitään, mutta täytyy kokeilla, kun ei muuten voi tietää. Ja sitten kun tämä on kokeiltu, niin sitten ei vieläkään kokeilla näitä, vaan sitten mä esittelen seuraavan erittäin mullistavan jutun, mitä mä aion nyt salassa kehitellä. Se on niin hurja juttu, että siinä tulee monella tippumaan silmät päästä. Mutta en aio vielä paljastaa mitään yksityiskohtia. Ja sitten kun se on tehty, niin sitten Mannerheim jyrää ja iskee. Tai oikeasti sehän on tämä Kekkonen, joka nyt pelastaa tämän korttitalo. Oikeastaan mulla on niin monta eri ideaa, mitä voisi tehdä, että mä en oikeasti, että missä järjestyksessä ne pitäisi tehdä. Ja se on hyvin hankala, koska niihin menee niin kauan aikaa. Mutta eikä se auta kuin hitaasti vaan lähteä värkkäämään ja kokeilla. Jospas tää taas ensi vuonna. Ja siinä vauhtipäivävideossa, kun kävi ilmi, että Derpin moottori oli lähes ylivoimainen, tai huomattavasti tehokkaampi kuin 2 tällaista AM6, niin sittenhän moni on tietysti ehdottanut, että laitapa nyt se Derpin moottori. On sitä ehdotettu aikaisemminkin. Mutta kyllä se on niin, että en laita Derpin moottoria. Ainakaan vielä. Koska minä nyt en usko, että siinä ei käytännössä voi olla mitään muuta sellaista olennaista eroa kuin se kampikammion puristussuhe. Se on siinä Derpin moottorissa isompi. Tai en ole mitannut, mutta näin mä oletan, koska siinä on se matalempi mäntä. Ja se männän korkeus vaikuttaa huomattavasti siihen puristussuhteeseen. Ja minä voin muuttaa sitä kampikammion puristussuhetta myös tässä AM6. Ai niin, nyt mä kyllä muistin, että siellä Jurvassa tästä hajosi se 6-vaihe. Ja joo, kyllä se tämä AM6 vaihelaatikko niin vaikuttaa kyllä ongelmalliselta sekin. Mutta minä nyt väitän, että se vika saattaa olla se TPR-vaiherumpu, minkä mä asensin tänne joskus. Se alumiininen, mikä on 0,5 kiloa kevyempi kuin se alkuperäinen. Ei tässä aiemmin ole ollut sellaista ongelmaa, että se niinku joku vaihe lakkaisi kokonaan toimimasta. Minä nyt väitän, että se ei varmaan ole alkuperäisen verona se TPR-vaiherumpu, että se on hajonnut. Mutta tehopenkissähän sitä ei tarvi sitä kutosvaihtaa. Eli toistaiseksi jatketaan tällä AM6 hampaat irvesä. Sitten 2 vuoden päästä todetaan, että jaa, se Derpin kone antaa heti 2 heppaa enemmän. Joo, eli tämä video alkaa olla tässä. Jurva-ajo oli taas ihan hauska kokemus, kunhan vaan saisi tuon moottorin kestämään. Kyllähän se kestää sitten, kun kaikki on oikein tehty. Kyllä siellä muut pääsi maaliin. No ei kaikki, mutta kyllä suuri osa taisi päästä. Ja seuraavalle vuodelle sitten taas jotakin ajoasentoparannuksia, jalkatappien siirtäminen.
Kiitoksia taas katsomisesta ja nähdään seuraavassa videossa.